No niin. Tulin tänne autotalliin höpöttelemään vähän tommosesta asiasta, kun Kelan painon vaikutus tai määrittäminen vapaan. Millä tavalla mä itse määrittelen Kelaa, kun mä ostan vapaa. Jos mulla on yksikätinen tai kaksikätinen, mutta tänään mennään kaksikätisen määrittelyllä ja kokemusta mulla on se 4 vuotta niiden heiluttamisesta. Joskus enempi, joskus vähempi ja aina on ollut semmoinen fiilis, että ne kelat, mitkä mulla on vähän liian köykäisiä. Ja lähdetään heittää settiä. Eli tässä on Loopi OptiPower Spray 14 kinttunen ja tässä on 2 teippiä, ruskea, sininen. Ja tää Kela Hardin Ultralite 10-tonninen DD, tässä on 2,5 pohjia. Niin, tämä painaa 315 grammaa. Ja minun mielestä se on köykänä, liian köykänä. Kun meillä on vapa kasattuna, laitetaan se nyt tuohon noin. Saattaa tulla aika pitkä video, mutta kelakka ja hyppikä. No, meni väärin päinkin kelaa, mutta ei silläkään merkitystä. Eli niin kuin mä sanoin, että 2 teippiä. Eli pyöritään nyt tuolla sitten. Tuon ruskean teipin hujakoilla. Niin silloin on vapaa tasapainos. Jotkut dikkaa, se on tossa ohkaisimmassa kohtaa. Ihan jees. Mut mä oon huomannut se, että mitä kauempana se täällä yläkahvaa on toi tasapainopiste, niin sä pidät siitä kuitenkin tasapainopisteestä kiinni ja silloin sun ote leviää ja sit tulee ainakin meikäläisellä, mä oon sanonut itse, että virvelikäsi mäkinen. Mulla on melkein 40 vuoden kokemus virveli heittämisestä, niin se tulee herkästi mukaan. Mut sit jos mä siirrän käden niinku, kun mä pidän tälleen näin, vasen käsi on täällä tavallaan pitää löysästi täältä about tosta putin jälkeen tosta noin. Niin kun mä pidän sitä ja sit mä lasken kädet näin, niin sit mulla on niinku sellainen hyvä. Eli ote olisi niinku hartian levyne. Ja mä dikkaisin, että se painopiste olisi siinä kohtaa. Eli nyt kun mulla on keskisormi tuossa, ote on niinku rento, hartiatta levyne, niin silloin mulla on keskisormi tuossa sinisen teipin kohtaa. No miten mä määrittelen seuraava kelaa ostamista? Mä tiedän, että pohjasiima mulla painaa tässä tämä määrä noin 42-45 grammaa. Niin. Mä haluaisin saada siirretty painopisteen tosta ruskeasta teipistä tuohon siniseen teippiin. No, miltä vaan mä sen teen, niin otetaan kela pois. Tää oli se 315 grammaa pohjasiiman kanssa. Eli mä olen tehnyt tässä valmiiksi. Tässä on 315 grammaa. Pannaan se tuohon ja teipin kanssa tuohon alakohtaan. Eli samaan kohtaan missä kela oli, niin me voidaan tarkastaa se, että meillä on pauttiarallaan tuo ruskeas teipis toi painopiste. Mä haluan siirtää se tuohon, niin mitä mä teen, niin mulla on näitä spinfluuka painoja 15, 20, 30, 40 grammasia. Ja sit ruvetaan pudottelemaan tuohon. Pannaan nyt 40 grammaa ja katsotaan mihin se siirtyy. No en mä nyt muista mitä nää on. Pannaan vaikka nyt 3 punttia sinne. Nyt me ollaan jo aika lähellä mun haluamaa painopistettä.
Eli nyt me oltais siinä painopisteessä, minkä mä itse haluan tän vavan kanssa. No, sit me otetaan tietysti tämä punttipurkki pois. Puntari päälle. Ja punnitaan se. 427 grammaa. Siitä pois, se riippuu vähän. Mä oon kattanut muutamia keloja. Ja Einarsson Invictus painaa yli 400 grammaa ja sit siihen menee, se oli joku 425 grammaa se kelapaino. Ja sit siihen menee paljon enemmän pohjasiimaa, siihen menee 60 grammaa pohjasiimaa. Niin se on 480 grammaa se Einarssoni. Ja tästä tuli 426. Niin me voitais heittää siihen vähän kattoo. Pannaan parikymmentä grammaa. Neljä ja puoli sataa grammaa olisi tossa noin. Katsotaan meneekö se hirmu kauas tosta vielä. Pysyykö se tossa teipin kohtaa vielä. No, sehän nyt käy. Eli pohjasiimakas 450 grammaa. Ja eli mitä se nyt tuli? 446 grammaa. Eli pohjasiimakas 446. Eli noin 450 grammaa. Riippuen pohjasiiman määrästä. No, 50 grammaa pohjasiimaa. Niin kelan paino pitäisi olla noin 400 grammaa. Ja sit mä olisin itse tyytyväinen. Mulla on tässä toinen mun keppi. Loopin LTS-X1. Tää on 15.1 jalkaa. Vai pitäisikö niinku oikeesti olla 15 jalkaa ja 1 tuuma? No, tehdään tälle sama juttu. Eli haetaan se rento fiilis, rento asento, hartian levyne. Käsi edelleen tuolla putin persis. Ja sit otetaan toi leveys. Ja tossa olisi suurin piirtein painopiste. Keskisormen kohdalla. Jep, pannaan teippi siihen. Sininen teippi siihenkin. Kömpelempi olisi purottanut tuon saksetkin lattialle. Onneksi mä en ollut niin kömpelä. Noniin. Kokeillaan vielä, varmistetaan, että se tuli oikeaan paikkaan. Rento ote, hartiat löysiksi ja siinä se on. Keskisormi. Sitten me kasataan tuo kepukka. Nui. Ja pannaan se tuohon teipin kohtaan ja katsotaan, menneekö samanpainoisella kelalla vai pitäisikö olla painavampi. Parikymmentä grammaa liikaa painoa. Oh. 5 milliä sinne tänne. Menis about samalla painolla, niin Eli. Mun täytyy etsiä semmonen kela, mikä painaa tyhjänä noin 400 grammaa ja sit mä vedän siihen 250 sitä pohjasiimaa, mikä mulla on, mikä painaa 250 metriä, niin se painaa sen 42-45 grammaa. Niin me ollaan silloin tuolla teipihujakoilla, niin silloin se olisi. Toi olisi hyvä, toi ruottalainen kela, toi. Mikäs se nyt sit oli? No anyway, mikä se sit onkin, niin kattosin, että se suurin kela ilman sitä kampiviritystä. Siinä olisi hyvä jarru ja kaikkea muutakin. Mut se painaa tyhjänä 297. Mut en tiedä. En dikka. Tää painaa sitten joku 280 tyhjänä, niin en mä saavuta sillä mitään ostaakseni semmosen kela. Mut anyway. Kelan paino noin 400 grammaa, niin silloin mä saan noin molemmat vavat silleen niin kuin fiksusti käyttöön. Ja tää sama systeemi, tää kelan painon määrittäminen on ihan sama yksikätisessä. Siihen painopisteeseen merkki, mihin haluaa, ja sitten tommosella puntilla puntteja sinne ja sitten punnitte. Jos se on seiskaluokkainen vapaa, niin ei sitä kannata katsoa, että kela täytyy olla seiskaluokkainen. Se voi olla kuutonen, seiska, kasi, ysi, jopa kymppi.
niin kuin mullakin hauki kelasi, kymppiluokka kelaa sen takia, että se tasapainottaa sen vapaan semmoiseksi, kun mä itse haluan. Mutta tämmöisiä höpinoi tänään autotallista ja nyt mä tiedän, mitä mä kattelen. Mulla vaan haluu se, että laajakehäne, pohjiin menee se 200 metriä plus ja jarru tarvitsisi olla huomattavasti enemmän kuin tässä. Tässä on ihan surkea. Mutta anyway, siis ne on niitä omia haluja, mitä täytyy niinku miettiä sit, kun vähän ymmärtää tästä hommasta jotain, että millaisen kelaa haluaa. Ja... Mutta mä haluan laajakehäsen, vähän enemmän jarrua ja pohjasiima yli 200 metriä. Ja nyt mä tiedän, että paino täytyy olla noin 400 grammaa tyhjänä. Niin sit se on mulle mukava kela pistää kumpaan tahansa vapaa kiinni ja ruveta paisko. Einarssonikaan ei ole ylipainoinen, se oli 426 grammaa muistaakseni tyhjänä, niin ei niissä ole mikään muu este kuin hinta. Eihän se ole kuin köyhälle kallista, muille sama hintasta, mutta mun mielestä se on helvetin kallis. Tonni pistää johonkin yhteen kelaan, mutta katsotaan. Mutta tommoset höpinä kelan tasapainottamisesta, niin se on morjenttes taas.